Heipadi hei. Jos mä otan vaikka ton ykkösen. Ja... Nostan sitä nopeutta, jos... Niin... Tunne edellyttää. Mä otan tässä samalla Netflixistä kaupuleffaa. The Conjuring. Oletan, että se niin lausutaan. Mä oon tässä välissä pölkännyt tai kävellyt julkaisematta sitä YouTubessa. On ollut vähän väsynyt olo, kipeä olo, alakuloinen olo, piha on edellyttänyt. Piha on vaatinut sitä, että mä vähän mietin mitä tulevalle kesälle tuolla tehdään ja raha-asioiden miettimistä ja nivellet on luultavasti pakkasen takia kiukutelleet, tänään ei. Siksi mä en ole niin hullu, että mä yrittäisin yhtä toista, koska mä tiedän, että se käy nivelten päälle. Minun nivelten päälle. En ole ainakaan laihtunut. Se, että onko kunto parantunut, en tiedä. Saadun nähdä, mitä mä näistä kohdista jätän tota. Mitä mä näistä kohdista jätän, koska mun mielestä on hauska tehdä se nopeutettuna se video. Niin... Vaikka YouTubessakin on se video-ominaisuus, että se voi laittaa nopeutettuna. Ei tarvi katsoa mun puolen tunnin juoksua, pelkkää höpöttelyä. Se voi olla. Eri mieltä kuin näin kanssa tästä juoksen. Tuntuu hölmöltä istua ja katsoa Netflixiä, kun sitä voi katsoa näinkin. Keeli. Sopiva Netflixin katsomisnopeus. Semmoinen 7 kilsaa. Mä käytän siksi tätä program-toimintaa. Musta on hauskaa, että siinä on se korkeuksien saatavilla. Ja sit ainakin saan sen puolen tunnin harjoituksen. Anyways. Ai niin, mä oon nyt
lyönyt tän varmaan 3 kertaa. Ja siinä pakkauksen mukana. Mikä tulee siis automaattisesti niin pieni öljypullo, niin siinä on vielä ainakin 1 kertaa. Ja mä oon 1 kerran avannut tän, että mä en saanut sen limuroitua. Ja kiitoksia seurastanne. Palataan. Mä olin elämästään.